Tervetuloa Kiteen Särkijärvelle Elämyskeskus Tipinnokkaan. Meillä on täällä tämmönen elämänvedestä pontikaksi kierros, pontikkanäyttely, pontikkamuseo, alkaen tuolta 900-luvulta ennen ajanlaskun alkua tänne nykypäiviin. Tässä on muun muassa Kiteen Tuohtaisuolla oli tiettävästi Kiteen historian suurin pontikkatehas. Se pannu oli 3 metriä korkea, se veti sisäänsä 7000 litraa pontikkaa. Ja se kun ajettiin alas, niin siinä meni sitten 5 mieheltä elinkeino kokonaan. Täällä kerrotaan pontikan synnystä ja historiasta.